Niko Mikkola, torstaita mennään ja tänään ensimmäinen ottelu tälle viikolle, niin mitä olette joukkueen kanssa alkuviikon hyödyntänyt? No reenattu ihan hyvin, että tuossa oli vähän punttia alkuviikosta ja nyt ollaan jäällä menty ihan hyvin, että vähän kovempi kuin normaalisti tämä alkuviikko, mutta kyllä mä uskon, että hyvin tullaan tänään. Sä pelaat illasta toiseen isoja minuutteja, niin miten sä itse näet tällä hetkellä sun oman pelaamisen tason, missä mennään? No koko ajan mun mielestä paremmin ja löydetty tuossa Bobin kanssa ihan hyvä kemia tuohon ja ihan hyvin, mutta ei ole ehkä tulosta silleen tullut, mitä ollaan odotettu tai tälleen, mutta mun mielestä ihan hyvin niin kuin pääpiirteittäin. Kuinka oot mielestäsi saanut niitä asioita nyt Tapparasta, mitä oot tänne tullut hakemaan? Että kuinka tyytyväinen on ollut päätökseen siinä muun muassa varmaan yksi semmoinen välitavoite kolkuttelee oven takana olympialaiset? Niin, no saanut just vähän erilaista reeniä täällä, että joka joukkueessa on vähän erilaista. Että semmoista monipuolisuutta paljon tuohon omaan peliin ja yrittänyt just kehittää niitä heikkouksia tässä samalla, että ei pelkästään nyt peliä ehoilla, mutta totta kai ne on ekana siinä. Mutta joo, siinä on tosiaan tavoite tai semmoinen pieni tavoite, mutta en mä siitä ota ressiä, että ne tekee päätökset siellä, että onko mä olympiajoukkueessa vai en. Tänään tosiaan meidän kotiin vieraaksi saapuu Sport ja viimeksi kun oltiin siellä Vaasassa, niin oli jännä peli, kun meillä ei ollut mitään palaa koko matsissa. Sport vei 4-0, niin tänään varmaan maksetaan potu pottuina. No kyllä me lähdetään kotiin pubiin, että ei me täällä hävitä. Viime viikolla pelattiin tiukkoja pelejä, mutta semmoinen tuloksen teko oli hankalaa, niin millaisilla asioilla joukkueena saataisiin vähän sitä ruutia tänään kuivemmaksi? No pitää varmaan vähän, no yksinkertaisella, että mennään maalille ja toimitetaan kiekkoa sinne ja sitten varmaan toisaalta semmoinen luovuus ja kyllä mä uskon, että meillä on koko koppi taitavia äijiä täynnä, että kyllä se tulee sieltä, että kuitenkin saadaan paljon maalipaikkoja luotua tuolla pelille ja kyllä se sieltä ketsuppipulla aukeaa. Legendaarinen oma peli varmasti riittää tänään voittoon, mutta mitä sen oman pelin pitää sisältää, että pisteet jää meille? No pyritään nyt pelaamaan sitä nopeata ja viisasta peliä ja toimittaa kiekkoa maalille ja olla luova.